Gut. Mega! Ja. Ei hemmetti tämä! Ota pesäpalomaalle! Mata haulika! Tää! Mikä se on? En mä tiedä. Mikä se on? Se on. Metallin pala. Kerrotas nyt vielä. Me yritettiin taittaa sitä. Me yritettiin kuunnella sitä. Me laitettiin siellä paniikkiin. Me yritettiin pakkaa se vessasta. Ei. Mut se meni vaan tukko. Se uppo. Ei hei. Ei on. Ei meni tukko. Missä se karhu pumppuu? Me yritettiin jopa ampua sitä. Mut se luotikon kiinnitys. Ai vittu. No mikä se sitten on? Se on ulkoa varusta. Millä nimellä sä laitat sinne eBay? Metallin pala ulkoavaruudesta. Vai, tuo paljon pistää lähtöön yks? Jos Justin Bieberin hiustan maksettiin ainakin yli 40 tonnia, niin kyllä meidän pitää saa enemmän. Niin, oikeesti, kuka on semmoista paskaa ostaa? Niinpä, jotkut idiot. Mä tiiin. Pistään 2 milli. Kyllä. Kuka se on? Kuka ketä eiköhän sinä tullut? Päivätalo. Sektori P315 päivää. Jaako tullut sisään? Penis. Pervoja. Löytyy jotain outoja plasmoja. Oletko sä käyttää nimi? Minä ostin Justin Bieberin tukan 92. Täh? En mä. Mitä sä puhut? Lataasit juuri 20 sekuntia sitten eBayhin kohteen nimellä metallin pala ulkoavaruudesta. Joo. Saisinko mä nähdä kohteen? Kato näitä lukemia! Eristäkää! Me on valmiin siirtyä peremmän. Eristäkää! Tossa se on. Suora kontakti! Tulemme rauhassa! Mä varmistan. Mitä meillä on? Meillä on syytä, että tämä ei ole se todellinen muoto. Se on mahdollisesti muodon muuttaja. Ai. Ai niinku Transformeri. Niin. Ja mahdollisesti myös Decepticoni. Yes! Mä teesin, että se 2 miljoonaa oli liian vähän. Tämä ei ole mikään leikin asia. Meidän on ryhdyttävä toimiin. Hei! Hei helvetti! Mä laitan Menin Blackissa! Ei, kun mä vaan ajattelin, että laitanko ne 2 miljoonaa sekin lettää käteen sinne.